hyvin maan sisään. No minkälaisia, kun mä oon ymmärtänyt, että sitten kun on vahva se juuristo, niin se niinkö sitoo myös sitten niinkö ilmastosta Joo. erilaisia, niin mitä se sitoo sitten? Kato, se tulikin. Oi, tossa oikein. Kunnon. Liero. Kalastelemaan. Tällä voisi lähteä joo. Ensinnäkin tästä voi niin kuin näyttää se, että on hauska, että tämähän on härkäpapu on tämmöinen niin sanottu typensitoja kasvi. Ja täällä näkyy näitä juurinystyröitä, missä sitten tämmöinen tietyn tyyppinen bakteeri pääsee toimimaan. Ja tässä näkyykin hyvin, tuossa näkyy niin kuin juurinystyrää. Ja siellä vielä vähän tuommoista vaaleanpunaista väriäkin näkyy, mikä tarkoittaa, että se on aktiivinen siinä hiilen typensidonta vielä käynnissä. Eli siellä käytännössä siis tämä kasvi elää symbioosissa tietyn tyyppisen bakteerin kanssa, mikä sitten niin kuin sitoo tuonne maaperään tämän kasvun avustuksella sitä typpeä. Tervetuloa Jenkkimutsimaalle YouTube-kanavalle. Viljelijät ovat viime aikoina mediassa olleet usein syntipukkeina, kun puhutaan ympäristön suojelemisesta ja ilmastonmuutoksesta, mutta pitääkö tämä oikeasti paikkansa? Lupasin aikaisemmin syksyllä videon teille, jossa kerrotaan viljelijöiden ekoteoista. Olen Laila Uljas ja tänään pääsemme Sampo Järnefeltin vieraaksi Kouvolan Myllykoskelle. Tervetuloa mukaan! Saavuttiin tänne Myllykoskelle ja tässä on Sampo Järnefelt. Kiitos, kun saatiin tulla tänne. Kiva, kun tulitte. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on luomutila tässä. Ja haluatko kertoa lyhyesti, mitä sä viljelet täällä? Ja kerrot lyhyesti, mitä sä teet työkseen. Joo, kiitos. Täällä ollaan tosiaan puolisoni Kaisan kanssa viljelty tässä meidän tilalla vuodesta 2010 saakka. Olla tehtiin sukupolvenvaihdos. Tilan historia on aika pitkä. Ulottuu tuonne 1589 vuoteen saakka. Wow. Ainakin. Ja paikallista historiaa. Paikallista historiaa ja itse en ole sitä osa muuta kuin vasta nytten, että tämä on tosiaan vaimon puolelta tila periytynyt ja ostettu sitten meille. 14 sukupolvi ollaan tässä. Aikaisemmin oli sikoja tällä tilalla, niistä luovuttiin tuossa 2008 ja 2012 sitten kun oltiin sukupolvenvaihdos tehty ja pari vuotta toimittu, niin siirryttiin luomuun. Ja siinä vaiheessa tehtiin se päätös hyvinkin pitkälti ihan taloudellisesta pohjalta. Mulla on kaupallista taustaa sen verran, että aika pitkälti laskettiin, että mitä kannattaa tehdä ja mihin kannattaa panostaa. Ja sitä kautta se luomuun siirtyminen tuli aika selkeästi. Ja sitten ehkä tämä muu oheistoiminta on tullut tässä niin kun, ja ajatukset on kehittynyt sit sitä myötä, kun lähtenyt perehtymään niihin asioihin. Meillä on kasvinviljelytila, eli kotieläimiä ei tosiaan niiden sikojen jälkeen enää ole ollut, mutta varsin monipuolisella viljelykierrolla pyritään viljoja, härkäpapua, hernettä, syysrypsiä on nyt vähän uudempana kokeiluna ollut. Uusimpana omana tämmöinen ehkä harrastuksenomaisena asiana on sitten tämmöiset niin kuin vanhat maatiaislajikkeet alkanut kiinnostamaan. Aivan. Sähän mainitsitkin, että teillä joo, oli. Tuolla siellä takana näkyy pieni kaistalle sellaista kaskiruista, minkä aikoinaan noin metsäsuomalaiset on vienyt 1500-1600-luvulla tuonne Ruotsiin ja Norjan metsiin. Joo. Ja sitä on 70-luvulla löytynyt norjalaisesta riihestä 7 itävää jyvää. Ja joo. Onko teillä tarkoitus nytten siitä kenties sitten tehdä jauhoja, vaikka itse leipoa, vaikka kyllä, joku no, tämä korona-aika saattoi sen, että omakin haave oli oppia tekemään hapanjuurileipää. Joo. Ja itse asiassa joo, siihen tarkoitukseen sitten muun muassa menee. Ja näin, se on ihan, mutta se on ehkä enemmän tämmöinen harrastusluonteinen juttu, joo, omaa kiinnostusta. Joo. Kuulostaa hyvältä. Maataloustukijärjestelmä alun perin kehitettiin, jotta kuluttajalla olisi kohtuuhintaisia tuotteita. Muuten meidän kaikki tuotteet olisi aina riippuvaisia, että minkälainen sato on ollut, ja hinnat vaihtelisivat suuresti vuodesta toiseen. Yksi vuosi olisi niin, että leivän hinta olisi edullista, ja seuraavana vuonna se olisi erittäin kallista. Julkisessa keskustelussa usein syyllistetään maataloutta. Sanotaan, että maatalous ei ole vähentänyt päästöjä, eikä osallistu ilmastotalkoisiin. On syytä muistaa, että maa- ja metsätalous
ovat ainoat sektorit, jotka kykenevät hiilen sidontaan. Vähän rapantuu kengät. Mitä tässä kasvaa? Joo, siis tää on tässä on tämmönen niin kuin syyshärkäpapua, mikä on sillä tavalla, härkäpapu on monelle varmaan tuttu kasvi, mutta sehän on normaalisti kevätversio, mitä härkäpavusta Suomessakin viljellään. Ja syyshärkäpapua, niin tää on semmonen laike, mikä tuo Naturcom on tuonut Suomeen. Ja nyt niin oikeastaan ensimmäistä kertaa kokeillaan, että onnistuuko tää Suomessa tää syyshärkäpapu. Ja tässähän on itse kahta kasvia nyt sekaisin. Tässä on tää syyshärkäpapua, joka näyttää tältä. Tämmönen kasvi. Ja vieressä on itse asiassa syysrypsiä. Että syysharkapapu ja rypsi molemmat. Ne on ihan erilaisia sitten, ne saa lajittelulla kyllä erikseen. Eikö se ole semmoinen asia, että viljelijät monesti, ehkä ei just näitä kasveja, mutta on laittanut sinne alle semmoisia keräjäkasveja, että sitten sieltä nousee ylös sitten. Joo, tässä niinku, se on just näin. Ja mekin paljon käyttää niinku keräjäkasveja käyttää viljelyssä. Nykyään itse asiassa kun tämä vielä voimassa oleva kappikausi, tukikausi, niin siinähän tuli ihan tämä keräjäkasvitoimenpide tuottavaksi toimenpiteeksi, mutta me itse käytettiin keräjäkasveja jo ennen sitä, johtuen siitä syystä, että sillä on paljon niinku etuja niinku maaperän ekologialle ja biologialle. Ja se on yksi hyvä toimenpide tässä, mikä on niin kuin ehkä poikkeavaa nyt siihen, on, että itse niin kuin molemmat näistä on niin virallisia satokasveja. Et aika usein se keräjäkasvi, mitä käytetään aluskasvina, tai sillä on monia nimeä sillä oikeastaan samalla, vähän ehkä tarkoituksen mukaan, mutta aika usein ne on semmoisia, mistä ei varsinaisesti satoa kerätä, vaan se on sitten niin kuin sen satokasvin oheiskasvina siinä mukana. Tuo hyötyä siihen niin kuin pellon monimuotoisuuteen, sinne saadaan erilaisia kasveja, jolloin eri kasvit toimii maassa eri tavalla ja sitä kautta niin kuin parantaa sitä myöskin maanalaista monipuolisuutta, varsinkin jos se aluskasviseosto on monipuolinen. Ja sillä aluskasveilla myöskin sitten, jos helposti saattaa kuitenkin käydä sille, että joihinkin paikkoihin, niin vaikka se satokasvi ei pärjääkään jostain syystä hyvin, niin sitten se aluskasvi kuitenkin peittää sitä pintaa, että se myöskin niin suojaa maata. Mutta siitä ei kuitenkaan mitään satoa varsinaisesti kerätä. Joo, että kyllä. Se lopetetaankin sitten jossain vaiheessa sen kasvu ihan kokonaan. Minkälaiset on semmoisia tyypillisiä tämmöisiä keräjäkasveja, mitä on käytetty? No aika tyypillisiä niin kun on semmoiset, että käytetään varmaan niin kuin Timotei, raiheenit ja apilat on niitä tyypillisiä, mitä käytetään. Ja sehän on myös semmoinen ala, mitä niin kuin aika paljon lähdetty tutkimaan, että vaikka luonnonvarakeskuksessa Suomessa aika paljon testaaleja. Joo. Onko niissä vahva juuristo tai se, että... Joo, juurethan on aivan oleellinen osa. Tätä voi niinku havainnollistaa tässä näin, että jos kaivetaan vaikka kaivetaan maata. Tässä on, tämä on normaalisti aika hankalaa, yleensä aika hankalaa savimaata, mutta meidänkin tilalla on tosi pitkäjänteisesti nyt jo kohta 10 vuoden ajan niin kuin panostettu nimenomaan siihen, että niin kuin lähdetty viljelemään niin kuin maaperän kautta. Niin tämäkin on ihan sellaista alunperin ollut aika tiukkaa savimaata, mistä ollaan kuitenkin saatu tämmöistä niin kuin hyvä rakenteista. Ja sen huomasi tuossa, kun lapio uppoo hyvin tuonne maahan, niin se kertoo paljon hyvää. Ja tässä kohtaa tämä maanrakenne rupeaa olemaan sellaista kuin pitää. Että mehän niin kuin nähdään, että kun tästä lähtee niin kuin, tämähän ei ole millään tavalla massiivista, vaikka tämä on märkää. Joo. Niin tämä on silti niin kuin tämmöistä... Huomaan sen kyllä. Niin, just, jos mä oon nähnyt muitakin savipeltoja, niin kyllä eron. On ihan erilaista. Ei ole tämmöisiä isoja kokkareita, teräväreunisia kokkareita, vaan tämmöistä niin kuin pienikokoista mururakennetta. Ja tästä kun lähtee kaivamaan, niin matoja tulee heti vastaan, mikä on aina hyvä merkki. Juuret pääsee kasvamaan tuonne hyvin maan sisään. No minkälaisia, kun mä oon ymmärtänyt, että sitten kun on vahva se juuristo, niin se niinkö sitoo myös sitten niinkö ilmastosta erilaisia, niin mitä se sitoo sitten? Kato, sieltä tulikin. Oi, tos oikein. Kunnon. Liero. Kyllä kalastelemaan. Tällä voisi lähteä joo. Ja päästään tonne. Tässä onkin multava paikka. Ja tässä muuten näkyy vähän niin kuin, mä otan tästä pikkasen esille, näkyy. Mä vielä kerron tuosta juurista pikkasen. Kun tässä näkyy härkäpavun juurta. Näkyy, tämähän on silleenhän VG-tapaus.
vitsi, tulee taas niin paljon asioita mieleen, että mistä lähtee liikkeelle. Ensinnäkin tästä voi niin kuin näyttää se, että hauska, että tämähän on härkäpapu on tämmöinen niin sanottu typensitoja kasvi. Ja täällä näkyy näitä juurinystyröitä, missä sitten tämmöinen tietyn tyyppinen bakteeri pääsee toimimaan. Ja tässä näkyykin hyvin, tuossa näkyy niin kuin juurinystyrä. Ja siellä vielä vähän tuommoista vaaleanpunaista väriäkin näkyy, mikä tarkoittaa, että se on aktiivinen siinä hiilen typensidonta vielä käynnissä. Eli siellä käytännössä siis tämä kasvi elää symbioosissa tietyn tyyppisen bakteerin kanssa, mikä sitten niin kuin sitoo tuonne maaperään tämän kasvun avustuksella sitä typpeä. Ja juurillahan on sitten niin kuin merkittävä rooli tässä niin kuin maaperässä nimenomaan, että ne monipuolisesti ensitiekin niin kuin muokkaa maata osaltaan, nehän kaivautuu tuonne. Ja juuret aika hyvin myöskin indikoi sitä maaperän kuntoa, että tässä nyt kun tämä koko maaprofiili on aika hyvässä kunnossa, niin tämä juuri pääsee kasvamaan suoraan, mutta usein jos maata sitten lähtee kaivamaan, niin itse asiassa niin se juurihan saattaa tehdä semmoisia omia isoja koukeroita 90 asteen kulmaa. Ja se käytännössä vaan tekee se, että se juuri hakee omaa reittiä, että missä se pääsee siellä maassa etenemään. Joo. Ja hakee niitä halkeamia. Joo. Ja muita. Ja eikö tämä ole just se tavallaan se, mitä mä oon niin ymmärtänyt, että jos meillä on niin tämmöinen luontainen kierto ja sitten myös tavallaan se, että on erilaisia kasveja, niin se, mikä monesti köyhdyttää sitä maaperää, on nimenomaan, jos on tämä monokulttuuri. Monokulttuuri, se, että on vaan pelkästään sitä yhtä kasvia. Joo, monokulttuurihan on vähän niin kuin, ja itse asiassa niin kuin monessa mielessä vaikka niin kuin pihanurmikot, nehän on ekologisessa mielessä, nehän aika on aavikoita. Niin, joo, kyllä, ne on aavikoita jossakin mielessä, että siinä kasvaa vain yhtä kasvia. Ja meidät on niin kuin, meidän viljelykulttuuri on rakennettu aika pitkälti semmoisiin käytäntöihin, jotka edistää nimenomaan tätä monokulttuuria. Mm. Ja nyt sitten tämmöiset niinku toimenpiteet, kuten vaikka just nämä keräjäkasvit ja seoskasvustot ja ylipäätään vaikka viljelykiertoon otetaan mukaan monipuolisesti erilaisia kasveja, niin ne lisää sitä niinku monimuotoisuutta, mitkä sitten taas parantaa näitä olosuhteita täällä maaperässä. Ja kysyit tuossa aikaisemmin, että mikä on sitten niinku kasvien ja juuren roolina niinku muuten, niin sehän on se, että oikeastaan kasvithan on melko lailla ainoita, jotka täällä oikeasti niin kuin sitoo hiiltä ilmakehästä. Mitä kasvi tekee, niin perustoimenpiteessä, niin sehän ottaa auringon valoa ja vähän vettä ja hiilidioksidia yhteyttää. Eli muut sektorit ei oikein tee tätä. Juuri niin, tämä on oikeastaan niin kuin meillä on niin kuin pellot ja metsät, jossa tämä on lähtökohtaisesti niin kuin mahdollista tällä hetkellä. Niin. Ja sitten ihmiset tietenkin pitkälti niin kuin, miettii, insinööriaivoilla miettii näitä ratkaisuja, että millä me voitaisiin rakentaa semmoisia koneita, millä me voitaisiin hiiltä sitoa jollakin tavalla saada pois ilmakehästä, niin siis luontohan on kehittänyt tämän vastauksen niin. jo tuhansia vuosia sitten. Kyllä, vuosimiljoonia. Milloinhan 400 miljoonaa vuotta sitten alkoi olemaan ensimmäiset kasvit maanpinnalla. Itse sitäkin ennen jo niin kuin levät merissä, niin. Sitä fotosynteesi on se ilmiö, mikä sitä sitoo. Ja eli mitä se yhteyttäminen sitten niin käytännössä on, eli sitä valoa ja hiilidioksidia ja vettä, kun lähdetään sikottamaan mömmöksi, niin tämä varsin kehittynyt tehdas, niin itse asiassa sehän tekee niistä erilaisia hiilihydraatteja, käytännössä sokeriyhdisteitä, joo, mitä se tarvii itse. Siis kasvi totta kai niin tarvii, että kasvihan kasvaa niin siitä hiilestä mitä se saa, ja tuottaa erilaisia yhdisteitä ja hyödyntää maaperästä tulevia ravinteita. Ja jotta se saa maaperästä ravinteita, niin itse asiassa niin kasveilla ja kasvin juurilla on merkittävä rooli koko tässä kokonaisuudessa, koska kasvi on nimenomaan se, mikä yhteyttää ja saa aikaan niitä hiilihydraatteja, ja tämmöinen sanotaan karkeasti 40% kaikesta siitä hiilihydraateista ja energiasta, mitä se kasvi tuottaa, niin se itse asiassa vuotaa maaperään. Ja ihan tarkoituksella. Käytännössä kasvin juuret erittää rikastuttaako se sitä maaperää? Juuri näin. Se on aivan ratkaisevan tärkeää, että mitä se kasvi tässä tekee. Eli mitä peittävämpi on, niin sen parempi käytännössä? No, peittävyys tietenkin tarkoittaa, kun meillä on mahdollisimman peittävä kasvusto, niin tässä tarkoittaa sitä, että meillä on näitä aurinkokennoja tässä mahdollisimman kattavasti ja peittävästi. Niin. Mitä peittävämpi se on, niin sitä enemmän tapahtuu yhteyttämistä, sitä enemmän pusketaan tänne maaperään hiilihydraatteja. Ja mitä maaperässä sitten taas tapahtuu, niin on me otetaan tämmöinen pieni korrallinen tervettä maaperää, niin täällä on enemmän pieneliöitä tällä hetkellä kuin mitä maapallolla on ihmisiä koskaan yhteensä. Kyllä. Ja niin, se on erittäin monipuolisesti.
Ja ne saa sitä energiaa nimenomaan näiden kasvien välityksellä hyvinkin pitkälti. Ne, siellä on eliöitä, mitkä syö kuolleita kasvijätteitä ja siellä on eliöitä, mitkä syö toisiaan ja sienirihmastoja ja näin päin pois. Ja, mutta se kaikki energia tulee lähtökohtaisesti sitä kautta, että tämä kasvi on yhteyttänyt ja se tunkee hiilihydraatteja ja juurieritteiden muodossa tänne maaperään. Siellä on paljon pieni yksolusia mikrobeja, mitä se ruokkii sitten. Ja ne mikrobit puolestaan, niin se, tämä maaperä Soil Food Web, mikä täällä maaperässä on, niin se itse asiassa sitten niin kuin vastapalveluksena tuottaa tälle kasville niitä ravinteita. Osittain typpeä, osittain kaliumia, fosforia, magnesiumia, mangaania, rikkiä, you name it. Niin tämä tapahtuu symbioosissa näiden eri toimijoiden välillä. Sä just äsken mainitsit tuo Soil Food ja sähän oot sille yritykselle töissä. Niin joo. Haluatko sä lyhyesti kertoa, että mitä se yritys tekee? No Soil Food on lähtöisin semmoista niinku perusajatuksesta, että on niinku vaihtoehtoja sille, että millä tavalla me voidaan viljellä maata ja millä tavalla maataloutta voidaan harjoittaa. Ja yksi semmoinen kantava teema on nimenomaan kuin maaperä, että me saadaan niinku maaperä semmoiseen kuntoon, että se tuottaa kannattavasti hyvälaatuista satoa. Toinen kantava teema on sitten tämä kiertotalous. Ja kiertotaloushan ei ole mikään uusi juttu, sehän on yhtä vanha kuin maatalous oikeastaan. Että jopa jotkut väittää, että aikoinaan kotieläimet on kesitetty sitä varten, että saadaan lantaa. Ja sitä kautta saadaan sitten tuotettua ruokaa, muun muassa ohraa, josta saadaan tehtyä olutta. Et prioriteerit on kunnossa. Ja nyt mitä sitten tämä kiertotalous tarkoittaa, vaan on oikeastaan sitä, että sen sijaan sitä tehdään tällainen pienellä kylä- tai tilatasolla, niin sitä voidaan tehdä yhteiskunnallisesti. Ja me tehdään sitä koko yhteiskunnan tasolla. Tällä hetkellä Suomessa ja itse asiassa pienimuotoisesti nyt jo tällä hetkellä myöskin Ruotsissa. Ajatuksena on, että me odotetaan erilaisia sivuvirtoja vaikkapa erilaisista teollisista lähteistä, elintarviketeollisuudesta, metsäteollisuudesta, niin tulee erilaisia semmoisia raaka-aineita, mitä me pystytään jalostamaan tuotantopanoksissa maatalouteen. Haluatko antaa jotain ihan konkreettisia esimerkkejä? Että... Joo, itse asiassa nyt tällä vähän hämärtyy, mutta tuossa on niin, jep. Tässä on yksi esimerkki siitä, että mitä me voidaan kiertotalouden keinoin tehdä. Tämä on raaka-aineet on metsäteollisuudesta alun perin otettu. Me ollaan Soil Foodilla jalostettu, näistä on tullut maanparannuskuituja. Ja tässä on yksi esimerkki ala, mihin me ollaan itse asiassa just elokuun lopulla tämä levitetty. Perustarkoituksena, mitä me tällä tehdään, kun me levitetään maanparannuskuitua, me lisätään eloperäistä aineesta. Ja tämmöiset maanparannuskuidut, kuten tämä ravinnekuitu tässä, niin on itse asiassa niin tehokkain keino lisätä peltoon multavuutta. Ja se multavuuden lisääminen, se on käytössä eloperäisen aineksen lisäämistä. Siitä on valtavasti erilaisia hyötyjä siellä pellolla. Se kasvattaa pellon kykyä pidättää vettä, se parantaa kuohkeutta, parantaa niin kuin mururakennetta, jolloin toisaalta ylimääräinen vesi pääsee liikkumaan vähän paremmin, mutta samalla se myöskin varastoi vettä, jolloin kuivana aikana se pystyy luovuttamaan kasville, pidättää ravinteita. Tämän takia esimerkiksi tämä on niin myöskin ympäristöteko siinä mielessä, että ravinteet pysyy pellossa eikä huuhtoudu ojien kautta vesistöihin. Ja jonkin verran myöskin sitten niin kuin antaa omaa lannoitevaikutusta varsinkin pitkäaikaisesti. Varastoi ravinteita, luovuttaa niitä pikkuhiljaa, kun hajoaa. Ja se on myöskin ihan ruokaa. Käytetäänkö näitä jo ympäri Suomen? Ihan ympäri Suomen ei käytetä. Aika vahvasti keskittyy tällä hetkellä nimenomaan tänne Kaakkois-Suomen alueelle. Ja Itä-Suomen voi lähteä siitä, että siellä missä on metsäteollisuutta, niin me päästään hyödyntämään näitä, koska kiertotaloudessa tullaan aika usein ja myöskin etäisyyksiin. Tuleeko nämä nyt metsätiollisuudesta tulee? Ja sitten kyllä, juuri näin. Ne raaka-aineet tulee sieltä tässä tapauksessa. Ja jotka me sitten jalostetaan ja toimitaan. Ja siinä, kun puhutaan kiertotaloudesta, niin puhutaan jonkin verran myöskin etäisyyksistä, että millä kannattaa liikkua ja vaikuttaa näihin. Mutta tämä on vain yksi esimerkki. Tämä on myöskin hyvä esimerkki tästä niin hiilestä siinä mielessä, että eloperäinen aine on 58% hiiltä. Ja kun me lisätään tätä maahan, niin me itse sidotaan hiiltä maaperään. Tästä aika iso osa, tuommoinen 40% säilyy useampia vuosikymmeniä maaperässä. Ja se on samalla pois siitä, että se ei ole päätynyt ilmakehään. Koska metsäteollisuuskäytössä nämä tyypillisesti, mitä näitä aikaisemmin on käsitetty, ne on ollut polttoaineita, ne on poltettu. Aivan, niin sitten menee ilmakehään. Juuri näin. Sen sijaan ne tulee meidän kautta, saadaan maatalouteen, me saadaan viljelijälle hyötyä. Ja samalla se on teollisuudelle parempi ratkaisu usein. Ja sitten se on myöskin niin kuin ympäristö- ja ilmastoteko. Joo, kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Kyllä, sitä se myöskin on. Viljelijät toimivat monella tavoin
vastuullisesti. 5 vuoden välein otetaan maaperätutkimus, joka vaikuttaa sitten viljelysuunnitelmaan. Lannoitteita käytetään vain tarpeen mukaan. Eläintiloilla otetaan 5 vuoden välein lanta-analyysi ja sitä kautta selviää lannan sisältämien ravinteiden määrät. Tässä videossa on puhuttu paljon kerääjäkasveista. Ne sitovat ravinteita ja estävät, että ne valuvat vesistöihin. Pellot, jotka rajautuvat vesistöihin, niin niiden reunoista löytyy suojakaista. Tämä vähentää ravinnevalumia vesistöihin ja näiden suojakaistojen sisälle ei ruiskuteta kasvinsuojeluaineita eikä lannoitteita. On syytä muistaa, että maa- ja metsätalous ovat ainoat sektorit, jotka kykenevät hiilen sidontaan. Vaikka teollisuus leikkaisi kuinka päästöjään, on se silti taseltaan negatiivinen. Maa- ja metsätalous nykyiselläänkin sitovat hiiltä huomattavasti enemmän kuin mitä niiden päästöt ovat. Tase on siis positiivinen. Olisikin mielekkäämpää ja paljon kannustavampaa puhua kokonaistaseesta ja huomioitavaa myös kasvavaa hiilen sidontaa. Päästöjä kuitenkin väistämättä syntyy, kun tuotetaan ruokaa. Maatalouden ydintehtävä kuitenkin on ruokkia meidät, ja sitä ei sovi unohtaa. Samalla kun kasvatetaan ruokaa, sidotaan myös hiiltä. Mukava, kun olit seurannamme. Tämä on Jenkkimutsimaalla YouTube-kanava. Ja minä olen Laila Uljas. Seuraavalla kerralla nähdään.